Yeah, heitä pallo mulle ja mä donkaan styli. Kosket palloa vaan silloin, kun tippu sun kanssa syli. Viivalta viivalle, juoksu jalkaa. Jalas tuttu Jordan, itä peli voi jalkaa. Vihellä pillis, jos näet rikkeen. Näistä jätkist mun jengis, luota jokaisen viiteen. Dumari tarkkaana, mistä heitto irtoon. Kun kolmosen takakarrat palloa mä linkoon. Kori kohti ja sukkaina ine. Vuosien treeni pitää huolen, ettei hipee. Kuviot on kunnossa, treenattu valmiiksi. Heitto käsi lämpimänä, sun harmiks. Koita ottaa pois, kun viedään pallo päätyy. Händystä händyy ja vastustaja jäätyy. Kädet on jumis, jalat kun se mentis. Kun pallo on peli, se on mun jengi elementis. Tää on meidän peli, tää takaa tippuu. Heitä pallo ilmaan ja heti kimpuu. Me tuodaan liikkeet, tähtuodaan viidettä. Eikä luovuteta ennen vihellystä viimeistä. Tää on meidän peli.